JP, kun me ollaan online. Tosiaan tervetuloa kaikille tänne ja myös siellä verkon takana tähän Tekin eduskuntavaalitilaisuuteen täällä Oulussa. Mukava, että teitä on täällä läsnä. Paljon väkeä pääsette tenttaamaan myös edustajaehdokkaita tehokkaasti ja toivottavasti striimin takana on myös runsaasti väkeä. Mä olen Jari Jokinen, Tekniikan Akateemisten toiminnanjohtaja ja olen ilo olla täällä Oulussa juontamassa tätä paneelia ja keskustelemassa yhdessä ehdokkaiden kanssa. Meillä on tosi tiukka aikaraja päättää ajoissa, koska valitettavasti te ette ole ainoat äänestäjät, eikä tämä ole ainoa tilaisuus, mutta yritetään pitäytyä tuossa aikataulussa. Meillä on mahdollisuus myös keskustella tämän tilaisuuden jälkeen useimpien ehdokkaiden kanssa. Eli jos lähdetään tuolta toisesta päästä, niin ei vaikuta siltä, että suosin tyhjiä liikaa. Antti Ollikainen Keskustasta, Jenni Pitko Vihreistä, Mikko Rauduskoski Vasemmistoliitosta, Mari-Leena Talvitie Kokoomuksesta ja Tytti Tuppurainen SDPstä. Sä huijata mua heti. Vaihtaa kieltä, niin sen haluan sanoa tässä vaiheessa, että tämä disclaimer, että Mari-Leena on mun pomo ja JP Teini on luvannut tuosta eturivistä varoittaa, jos mä suosin Mari-Leenaa liikaa, niin se ei ole siis mahdollista. Mä pidän huolen siitä, että Mari-Leenaakin vähän murmuutetaan. No niin, kyllä. Ja sen lisäksi vielä työjärjestykseen se, että me pyritään vetämään tämä niin nopeasti, että muutamalle yleisökysymykselle riittää aikaa, ja puheenjohtaja on huolehtinut siitä, että koska jaossa on vain yksi mikrofoni, niin puheenvuorot eivät voi mennä päällekkäin. Sen lisäksi tekin voitte kysymyksessänne hyödyntää, te olette useissa vaalipaneeleissa nähneet kyllä ja ei-lappuja, ja jotkut sitten tahtovat näyttää molempia, mutta täällä se ei ole mahdollista, vaan täytyy näyttää jompaa kumpaa, kun tulee sellaisia kysymyksiä. Olen tosi iloinen siitä, että meillä on korkealuokkainen väki täällä. Me keskitymme Tekin-viestissä näissä eduskuntavaaleissa erityisesti kestävään kasvuun ja sen mahdollisuuksien luomiseen. Ja siihen erityisesti tietysti nuo tutkimus- ja kehitysinvestoinnit, joista parlamentaarinen yhteisymmärrys on tällä hallituskaudella luotu, on äärimmäisen tärkeä asia. Ne TK-investoinnit ei kuitenkaan onnistu, jos meillä ei ole osaajia. Kestävä kasvu ei onnistu ilman osaajia, joten miten osaamista vahvistetaan ja osaajia saadaan riittävästi on äärettömän tärkeä kysymys. Kestävä kasvu, osaamisen vahvistaminen ja kolmantena teemana luonnollisesti meille erittäin hyvin sopiva, hyvä ja laadukas työelämä. Siinä on kaikkea aika haastavaakin tapahtunut, kuten vaikka mielenterveyteen liittyvät haasteet. Tiedän, että haluaisitte loputtomasti kuulla tätä mun yksin puhelua, mutta jos kuitenkin mennään illan pääesiintyjiin. Ensimmäinen kysymys, että tiedätte kaikki, että teekkarit tykkää käydä pitkillä ekskursioilla. Ja joskus ne on myös uuvuttavia, joillekin olleet. Ja sitten kun ei keksitä sitä kysymystä, mitä kysyttäisiin siinä yrityksessä tai paikassa, jossa ollaan vierailulla, niin se tämmöinen meidän lämmittelykysymys on se, että kysytään, että paljonko tämä tehdas painaa tai kuinka korkea tuo torni on, niin kuinka paljon tämä rakennus painaa, jossa järjestämme tilaisuuden. Tytti, ole hyvä. Ei, riippuu siitä, mitä materiaalia tämä on. Ja pyydän ystävällisesti kierrättämään mikrofonia. Mari-Leena laskee selvästi. Joo, mä olen miettinyt valkea, että koko kauppakeskus vai, ja mitä tuolla oli alla, ja paljon tässä on neliöitä, ja varmaan siis mennään niin kuin 2 000 neliötä, mutta painoa en kyllä lähde arvaamaan, että tonneissa liikutaan, mutta liikutaanko niin kuin lähemmäs 500 000 tonnia vai mennäänkö sinne asiakkaiden kanssa vaikka ilman. Tämä on hyvä, täällä lähti heti määrittelyyn käyntiin. Mikko, ole hyvä. Kiitos. Kokoomuksen kanssa me ei välttämättä aina olla
yhtä mieltä, mutta tässä mä en ihan yhdy tuohon Marinan äskeiseen arvioon. Kiitos. Mulla kans lähti jotkut tonnit pyörimään mielessä, mutta en tiedä onko sadoista tuhansista vai sitä ylöspäinkään, mutta painavaa rakennus tämä kyllä on ja itse asiassa mulla, aina kun mä tuun tänne mieleen, niin tulee hyvin mieleen tämän rakennuksen ja kaavoituksen ja rakennuslupaan liittyvät kiistat, jotka oli aikoinaan tuolla kaupunginhallituksessa, kun olin itse sen pöydän ympärillä istuin ja siinä mielessä pieni painolasti on ainakin omalla harteilla edelleenkin tuntuu. Kiitos Jenni ja Antti vielä. Joo, mä ajattelin, että täällä on visaisia kysymyksiä tänä iltana, mutta enpä arvannut, että näin alkuun heti näin tiukka kysymys olisi. Mä ehkä olisin nyt sitten Mari-Leena ja Mikon kanssa hertaisesti samalla linjalla, että mennään sillä veikkauksella. Alkaakohan tässä nyt kukaan muodostua jotain sellaista konsensusta, jolla on vaikutuksia pidempäänkin seuraaviin vuosiin tässä maassa, tiedä häntä. Muistuttaisin ystävällisesti siitä, että meillä tosiaan on tiukka aikataulu ja napakoja vastauksia toivoisin, jotta myös yleisö pääsee ääneen. Ja ensimmäinen teema, josta voisimme lähteä liikkeelle, on osaaminen ja siihen liittyvät kysymykset. Sanotaan, että Suomi tarvitsee valtavasti lisää maahanmuuttoa. Etlan mukaan tarvitaan jopa 44 maahanmuuttajaa vuodessa, jotta voidaan kompensoida Suomen ikääntyminen. Ja aloitetaan nyt seuraavalla helpolla kysymyksellä kyllä vai ei. Oletko valmis sitoutumaan 44 000 maahanmuuttajan vuositavoitteeseen ensi hallituskaudella? Nythän alkaa hallituspohja laajentua. Kiitos. Mihin toimiin ryhtyisit, jotta vuosittainen maahanmuutto saadaan nykyiseltä tasolta, vähän yli 15 000 tasolta, lähes 3-kertaistettua vaaditulle tasolle? Ja tehdäänkö niin, että aloitetaan Antista tällä kertaa? No kyllä tässä näitä lupamenettelyjä täytyy sujuvoittaa. Meillä täytyy olla erilaisia keinoja siihen, että Suomi on houkutteleva maa ulkomaalaisille tulijoille ja tietenkin se asenneilmasto, mikä meillä täällä Suomessa on, niin kyllä siinäkin varmasti tekemistä on. Ja se, että myös niille ulkomaalaisille osaajille, jotka tänne tulee, niin täytyy olla oikeudenmukainen työelämä ja ehdot, niin kuin toki onkin, mutta sitä täytyy entistä kehittää ja valvoa myös. Ja tämä on tosi iso haaste, mikä meillä on Suomessa edessä, ja siihen ei ole yksittäisiä keinoja. Me vihreät kannatetaan sitä, että saatavuusharkinnasta luovuttaisiin, eli kun yritys tarvitsee työvoimaa, heillä olisi oikeus palkata se, jos ei sitä kotimaasta löydy, joka totta kai on lähtökohtaisesti aina niin kuin yleisestikin työnantajien ensisijainen varmasti niin kuin halu saada läheltä se henkilö, mutta jos ei sitä löydy, niin se pitäisi olla mahdollisimman helppoa sitten ulkomailta tuoda. Tällä hetkellä tässä on prosessit on jäykkiä ja sekä ylipäänsä se, että siihen joutuu hakemaan luvan, niin on jo niin kuin periaatteellinen tavallaan pieni este. Mutta mä ajattelen, yleisesti meidän pitäisi niin kuin laajentaa tätä ajatusta työperäistä maahanmuutosta siitä, että meidän kaikki maahanmuutto olisi työhön johtavaa maahanmuuttoa. Eli ei niin, että ihmiset tulee tänne vain työn perässä, niin he työllistyvät, vaan tuli mistä tahansa syystä, tuli sitten paeten kuivuutta Itä-Afrikassa tai Afganistanissa tulee paiten naiset ja tytöt sortoa tai rakkauden perässä tai opiskelemaan. Että meidän systeemi tukisi sitä, että kaikki nämä ihmiset työllistyisivät täällä. Ja sen eteen meillä on myös paljon tietty kotoutumiseen liittyviä haasteita, mutta myös se, että ne ihmiset pääsisivät sinne töihin ja varmasti myös työnantajien asenteissa vaikka liittyen kielitaitoon on meillä petrattavaa. Mutta tosi monenlaisia keinoja tarvitaan, että ei pelkästään niin, että ajatellaan, että kaikki ihmiset myöskään haluaa tulla tänne, vaan meidän täytyy myös houkutella ja näyttää myös, että Suomi on, että ihmiset ovat tervetulleita tänne ja siinä on meillä myös parannettavaa. Me tiedetään täällä myös ulkomaalaiset kohtaa ennakkoluuloja valitettavan usein Suomessa. Kiitos. Mikko. Joo, kiitos. Joo, tämä lupamenettely on varmaan sellainen, mihin täytyy kiinnittää huomiota. Asenneilmasto on myös sellainen, ja jos miettii tätä työvoimapulaa, mikä on Pohjoismaissa ja Euroopassa, meidän täytyy kilpailtava muiden maiden kanssa, että miten Suomi on vetovoimaisempi, ja kyllä se on tämä asenneilmasto yksi merkittävä tekijä. Toki työolosuhteet myös.
Filippiiniltä on haettu hoitajia, mutta tilanne näyttää myös, että siellä Filippiineilläkin on kohta pula hoitajista. Tämä on tosi vaikea kysymys, millä tavalla Suomi saadaan niin houkuttelevaksi, että tänne niin halutaan tulla ennen kuin meidän muihin kilpaileviin maihin. Kiitos. Kiitos Maria. Kiitos. Tärkeä kysymys. Ja toisaalta kun suhteuttaa, niin meillä on täällä viimeisen vuoden aikana tullut noin 50 000 ukrainalaista Suomeen. Ja se on sama määrä, mitä me ajatellaan tässä, että me tarvitaan työvoimaa ulkomailta. Eli ne lupaprosessit kuntoon, sitten ihan meidän kielikoulutus ja se puoli kuntoon, sitten saatavuusharkinnasta luopuminen ja sitten asenneilmasto. Ja jos ajatellaan esimerkiksi opiskelijoilla, niin nyt heillä on mahdollisuus tulevaisuudessa saada suoraan, jos tekee tutkinnon täällä Suomessa EU-maiden ulkopuolelta, niin heillä on mahdollisuus saada se 2 vuoden oleskelulupa, eli tavallaan työnhakulupa. Aikaisemmin oli vielä niin, että piti olla tietty tulotaso sen valmistumisen jälkeen, ja sitten vasta pystyy hakemaan töitä. Eli tämä asia on kunnossa. Ja opiskelijoiden ja tutkijoiden osalta D-viisumi-asiat on tällä hetkellä lainsäädännön puolelta kunnossa, ja ne lupaprosessit on nopeutunut viimeisen puolen vuoden aikana tosi paljon, koska Migri on tehnyt niitä niin kun, sieltä hakijan lähtöisesti ja niin kun riskiperusteisesti. Tapasin Migrin johtajaa tuossa pari viikkoa sitten meidän valiokuntaryhmällä, niin nopeimmat luvat oli jo 9 vuorokautta tutkijoilla ja asiantuntijoilla. Eli ne on tosi paljon, kun ne on ollut joku oikeasti 9 kuukautta, eli siinä on mennyt tosi niin paljon eteenpäin. Mutta sitten kyllä mä näen yhden asian myöskin, josta eduskunta päätti viime viikolla, niin NATO-jäsenyys. Se myöskin niin kuin luo turvaa ja vakauttaa meidän investointiympäristöä, ja kyllä se voi olla joillekin yksittäisille henkilöille ja varsinkin yrityksille myöskin sellainen tärkeä päätös, joka viitottaa sille, että Suomi on houkuttelevampi tulevaisuudessa. Kiitos. No, ensinnäkin pitää todeta se tällä samalla laajalla konsensuksella niin kuin tässä paneelissa, että Suomi tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa. Se ei ole ihan itsestäänselvää, on toisenlaisakin äänenpainoja, ne ovat marginaalisia, eivät valtavirtaa, mutta se on kuitenkin sanottava painokkaasti, koska se kaikki mitä kollega tässä sanoi, se on totta, niitä on turha tässä toistaa, D-viisumit, Talent Boost-ohjelma, pikakaistat, kaikki kielikysymykset ja asenneilmapiiri, nämä kaikki vaikuttaa, mutta kun se kilpailu on kaikissa muissakin maissa, väestö ikääntyy kaikkialla, myös Kiinassa, ja kaikki taloudet haluavat itselleen lisää työvoimaa, ja tähän on niin kuin pakko panostaa. Meidän täytyy tietää, mitä me teemme, jotta me onnistumme tässä tavoitteessa. Ja sen lisäksi meidän täytyy kiinnittää huomiota siihen, että me huolehdimme Suomessa jo olevan työvoiman työllistymisedellytyksistä sekä suomalaisen että täällä maassa olevan ulkomaalaistaustaisen työvoiman työllistymisestä. Se tarkoittaa, että me pidetään huolta ihmisten työkyvystä ja hyvinvoinnista. Muun muassa mielenterveysongelmia täytyy koittaa hoitaa, jotta jo tällä hetkellä Suomessa työtä vailla olevat työnhakijat voisivat työllistyä ja pysyä myöskin työkuntoisina. Tämä on ihan välttämätöntä, ja tämäkin kannattaa pitää mielessä, kun puhutaan niistä leikkauslistoista, että satsaaminen ihmisten hyvinvointiin on myös tämän työvoimapulan hoitoa. Kiitos. Ja koska olen puheenjohtaja, voin itsekin kommentoida yksi sellainen huomio, että viime vuonna Suomessa valmistuneista diplomi-insinööreistä ja arkkitehdeistä melkein joka 5. oli syntynyt ulkomailla. Ja se, että jos he pääsevät yritykseen tekemään diplomityönsä, niin moninkertaistaa heidän työllistymisensä Suomeen. Ja tämä on yksi alue tai ala, jossa on tekijöistä paljon pulaa. Ja en mä nyt tiedä, on tietysti hyvä investointi, että on tutustunut Suomeen, ollut täällä suomalaisten veronmaksajien tarjoavassa koulutuksessa, mutta olisi se kiva, että jäisivät nyt vähän pidemmäksi aikaa ja loisivat vahvat verkostot, jotka sitten myöhemmin myös meitä ja heitä hyödyttäisi. Mutta jatketaan tällä osaamisteemalla vihreäseen siirtymään ja digitalisaatioon. Ja nämä on selvästi muutoksia, joita me ollaan havaittu jo. Molemmat on ollut kohtuullisen aikaa olemassa. Tarvitaan osaamista ja osaajia näille alueille. Ja sitten meidän, ajattelen nyt esimerkiksi vaikka itseni kaltaista ihmistä, joka on työmarkkinoilla ehtinyt olla jo kohtuullisen monta vuosikymmentä, niin miten voitaisiin varmistaa jo työmarkkinoilla olevien jatkuvan oppimisen mahdollisuuksia ja houkuteltaisiin meitä myös töihin
opiskelemaan ennen kuin se on liian myöhäistä, että osaaminenhan on yksi parhaita rokotteita työttömyyttä vastaan. Tytti. No tuossa oli kyllä aivan erinomainen vinha perä tässä puheenvuorossa, että tällä tavalla voitaisiin niin kuin houkutella ja edistää sitä, että henkilöt itse, työntekijät itse haluaisivat päivittää omaa osaamistaan. Siinäkin on kysymys lopulta myös niin kuin asenteista. Meillä on paljon koulutuksen tarjoajia, jotka tarjoavat hyvin työelämälähtöistä räätälöityä koulutusta. Niihin pitää vaan osata tarttua ja työnantajan mahdollistaa sitten työntekijälle tämä itsensä kehittäminen. Siihen kannattaa satsata. Se on ehdottomasti investointi samalla tavalla kuin muutkin tuotannolliset investoinnit. Ja se tarkoittaa joustoja työelämässä, eli meillä pitää olla mahdollisuus sopia asioista yleissitovien työehtosopimusten puitteissa toki, mutta niin, että työntekijät voivat sitä tarvittavaa koulutusta sitten itselleen saada sekä ryhmänä että yksilöllisesti. Myös nämä ryhmäkoulutushankkeet, joita sitten myös niin kuin TE-toimistot tarjoaa, niin niitä kannattaa työnantajien hyödyntää. Varmasti tämä tietojen päivittäminen, elinikäinen oppiminen, niin se tuo myös sellaista tietynlaista turvallisuutta, että on kapasiteettia muuttuvissa olosuhteissa mukautua ja sopeutua. Se antaa eväitä myös sitten elämänhallintaan ja sitä kautta siihen työhyvinvointiin. Hyvä, kiitos Mari-Leena. Tästä jatkan, että me ollaan puhuttu viimeisen 5-6 vuotta sitten jatkuvasta oppimisesta ja on tärkeää, että se menee myös konkretiaan. Eli näen, että ilman sitä, että yritykset, työnantajat, valtio, yhteiskunta ja liitot pystyy sopimaan ja työntekijät pystyy sopimaan, että mitä se tarkoittaa, on se osaamistili tai joku muu keino sille, että sitä jatkuvaa oppimista aidosti voidaan tehdä, että miten täydennyskoulutusta tehdään tällä vuosikymmenellä. Ja me ollaan kuitenkin aika tutkintokeskeinen suomalainen yhteiskunta, että sulla on tietty tutkinto, sulla aukeaa tietyt ovet. Ja nyt sitten, että me tiedetään, että työn tekeminen ja työelämä on sellaista, että se perustutkinto antaa tietyt eväät, mutta sitten täytyy koko ajan olla valmiutta myöskin päivittää sitä omaa osaamista, ja se ei välttämättä tarkoita tutkintoa, että se tarkoittaa enemmän tämmöisiä osatutkintoja ja moduuleja, joita meidän korkeakoulujen on tärkeää myöskin tarjota yrityksille ja työntekijöille, ja tässä on se, näen, että tässä on se, millä voidaan pystyä sitten osaamista myöskin sitten päivittämään. Se on kuitenkin selvää, että vaikka itsekin olin siinä TKI-parlamentaarisessa työryhmässä ja saatiin hyvin selvät sävelet, kuten edustaja kollega Ville Vähämäki täällä yleisessä, niin saatiin selvät sävelet tästä 4% PKT:stä, mutta kyllä me nostettiin siinäkin selkeästi se, että ilman osaajia se ei tapahdu, tai sitten se menee pahimmassa tapauksessa osaajista kilpailemiseen ja ne yhteiskunnan resurssit ei nostakaan tuottavuutta. Kiitos. Ja kiitos, että jatkuva oppiminen ja työssä olevien ihmisten saaminen opinpolulle, niin siinä varmaan on tämmöisiä alakohtaisia eroja, miten se on mahdollista. Itse toimin erityiskoulun rehtorina ja yritin saada noita opettajia tai houkuttelin heitä lähteekään hyvän tähän tälle tuolle kurssille, että no eikä he voi jättää näitä lapsupääsiä tänne, että ei saada sijasta ja niin edelleen. Tämä tulee esimerkiksi minun alalta, että varmaan tässä on niin alakohtaisia eroja, mikä voidaan irrottautua sitten jatko-opintoihin. Mutta kaiken kaikkiaan siis on tärkeää, jos tätä koulutusta vähän laajemmin ajatellaan, että tutkimus- ja tuotekehitys ja innovaatiorahoitus ja siihen satsataan, tulee se vähintään 5% bruttokansantuotteesta. Tämä liittyy vähän ohi kysytty, miten tätä kysyttiin, mutta kuitenkin. Kiitos Mikko Jenni. No, kaikista tärkeimpänä kysymyksenä näen koulutuksen rahoituksen puolustamisen. Siitä ei tulisi leikata ensi vaalikaudella. Tällä kaudella ollaan saatu paikattua niitä aikaisemmin tehtyjä isoja leikkauksia ja sillä tasolla, että me ei vieläkään olla riittävällä tasolla. Eli koulutus, koko järjestelmä tarvitsee lisäpanostuksia. Sitä on niin kuin
se on aika tavallaan tuskasta sanoa niin, kun samalla me puhutaan tästä tietenkin talouden kestävyydestä, että talouden liikkumavara on tosi vähän, mutta silti meidän pitäisi pystyä niin kuin koulutukseen, jos johonkin kaivaan sitä rahaa lisää. Ja ajattelen myös, että koulutuksen maksuttomuuden puolustaminen on tosi tärkeää, jotta ihmisillä säilyy se halu lähteä opiskelemaan ihan sitä ensimmäistä tutkintoa, mutta jossakin tapauksessa myös sitä toista tutkintoa, vaikka on sinänsä Mari-Leena kanssa täysin samaa mieltä, että tutkinnon opiskelu ei pitäisi olla se ainut tapa päivittää osaamistaan, kuten meillä monesti Suomessa on, että tavallaan lähdetään jotenkin kokonainen tutkinto hakemaan, ja tällä hetkellä on niin, että tavallaan niistä aloituspaikoista kamppailee sitten ne 50-vuotiaat osaajat, joilla on jo joku tutkinto, ja sitten ne 19-vuotiaat nuoret, sekä ne ei ole aivan niin kuin oikea tilanne, että tarvittaisiin lisää aloituspaikkoja kaikkialle Suomeen, ja myös niille kunnon rahoitus, että nyt on annettu aloituspaikkoja ilman rahoitusta, ja se taas on niin kuin voi jopa heikentää meidän koulutuksen laatua, että tämmöisiä monisyisiä ongelmia, mutta siinä mielessä yhdyn tähän Mari-Leena puheenvuoroon, että tätä niin kuin jatkuvan oppimisen mallia täytyy kehittää. Sitähän on yritetty tehdä, mutta ei olla päästy vieläkään siihen lopputulokseen, että kenen niin kuin kustannettavaksi se täydennyskoulutus sitten tulee valtion työnantajien vai oppijan itsensä, ja siinä täytyy vaan päästä nyt eteenpäin. Että kyllä niin kuin nostit tämän vihreän siirtymän, se on hyvä esimerkki siitä, että me aletaan jo olla siinä niin kuin muutoksen kynnyksellä, ja kyllä tämä meidän järjestelmän täytyy tunnistaa ne uudet osaamistarpeet. Kiitos Antti. Kiitos. Jari, tuossa sun kysymyksessä kaikki ne Suomen tulevaisuuden niin kuin fokusasiat, mihin meidän täytyy keskittyä. Siellä oli se vihreä siirtyminen, digitaalisuus ja osaaminen. Ja jos meillä kansakuntana nämä 3 asiaa on niin kuin jatkossa kunnossa, niin mä uskon, että Suomi pärjää ja menestyy. Osaaminen on meidän jokaisen tärkein pääoma. Ja tietenkin se, että jokainen pysyy työmarkkinoilla, pystyy vastaamaan tähän digitaalisuushaasteeseen esimerkiksi, niin se vaatii sitä jatkuvaa oppimista. Mä uskon siihen vihreään siirtymään siis sillä lailla, ja tietenkin me varmaan kaikki myös pohjoisen ihmisinä uskotaan siis siihen, että on niitä hankkeita, jotka tulee tänne maakuntiin. Ne ei sinne pääkaupunkiseudulle, toki sinnekin on hyödyt niistä, mutta ne tulee tänne maakuntiin, ja niistä tulee Suomen tuleva kilpailuetuvaltti. Et meidän täytyy tavallaan niin pitää huoli siitä, että siinä on meidän 6 mahdollinen Nokia nousemassa siitä, että me oikein tämä tehdään. Mutta se nimenomaan niin kuin nämä edeltävät kollegat tuossa kertoo, niin se vaatii sitä osaamista. Ja Suomi menestyy vain se osaamisen näkökulmasta, ja se on tärkeää, että muuntojoustavuus työelämässä ja nämä kaikki mahdollisuudet, että ihmiset pystyy niin työn, opiskelun kuin muun osalla niin sovittaa kaiken yhteen. Hyvä, kiitos. Vielä yksi lyhyt vastaus kaikilta. Olette kyllä hieroneet kuritonta sakkia niin tämän lyhyen suhteen, niin liittyen matematiikan osaamiseen. Suomessa on yleisesti keskustelua, että korkeakoulussa paikat ei riitä. Ja me kaikki kuitenkin samaan aikaan tiedetään, että pitkän matkan matikan kirjoittajia on huomattavasti vähemmän, kun meillä on tekniikan korkeakouluissa aloituspaikkoja. Ja niistä jotkut erehtyy lääkäreiksi, lakimiehiksi, ekonomeiksi, muuta tällaista. Niin miten ihmeessä me saadaan tätä matematiikan oppimista jotenkin vahvistettua? Antti, helppoa. Tämä on hyvä kysymys, mutta mä ehkä tässä mä ihan lähtisin nyt matematiikan osalta, ja tietenkin joka liittyy muuhunkin, niin ihan tämmöistä perusasioista, ja se nyt viittaa peruskouluun. Tavallaan siitä lähtisin liikkeelle, että peruskoulussa pitäisi palata siihen perusasioiden äärelle, eli niin oppilaille kuin opettajillekin työrauha siihen oppimiseen ja opettamiseen. Ja siinä myös nämä keskeiset aineet keskiöön, luonnontieteet ja matematiikka, niin mä uskon, että tämä osaamisen ja mistä oli äskenkin puhetta, niin se on keskiössä se, että meillä on edelleenkin tulevaisuudessa matematiikan osaajia. Kiitos. Tärkeä kysymys, ei kovinkaan helppo, mutta on ainakin ajatellut niin, että meillähän Suomessa on tosi sukupuolittunutta edelleenkin tämä tekniikan ala ja työmarkkinat ylipäänsä, mutta erityisesti tekniikan ala. Ja jos me saataisiin tytöt innostettua tekniikkaan jo siellä kouluaikoina, niin meillä saattaisi olla jopa tuplat hakijoita niille tekniikan paikoille. Ja mä näkisin, että tämä olisi se aivan keskeinen, mihin meidän pitäisi niin sieltä peruskoulusta lähtien
sinne korkeakoulutuksen niin kuin sisältöihinkin, vaikka poliitikkona saa koulutuksen sisältöihin puuttua, mutta kyllä siinä jotakin on, että sen täytyisi pystyä tyttöjä enemmän houkuttelemaan. Kiitos, Mikko. Kiitos, tämä on helppo asia. Luin lehdestä, että olisi Kiimingissä niin tätä matematiikan opiskelua kehitetty niin eteenpäin sillä tavalla, että siinä oli erilaisia satuhahmoja ja niin, eli se matikka saadaan niin mukavaksi. Ja sillä tämä peruskoulua ja opetusta ylipäänsä, mutta se, että missä sanotaan helppo, se liittyy tähän inkluusioon, koska tällä hetkellä siis perusopetuksessa tämä inkluusio on niin vallitseva tekijä, mikä ei ole niin onnistunut, se ei toimi tällä hetkellä. Samassa opetusryhmässä, isossa opetusryhmässä on eritasoisia oppilaita. Siellä ei riitä opettajien ja ohjaajan voimavarat eikä opetus niille, jotka tarvitsevat enemmän tukea ja vähempi tukea. Eli jos ajatellaan niitä, jotka olisivat matemaattisesti niin lahjakkaita, ja jos heillekään ei suoda riittävästi opetusaikaa ja opettajan huomiota, niin silloin se kaikki häviää. Että kyllä mä näkisin, että inkluusion korjaus, pitää olla pienryhmiä, erityisluokkia, ne vaihtoehdot myös olevan se, että ei ole kaikkia samaa ison yleisöllisen ryhmän. Kiitos. Kiitoksia, Maria. Tärkeä kysymys ja mä tykkään tästä. Mä itse tein sitä viime vuonna jopa opetusministerille kirjallisen kysymyksen ja sitä ennen kysyin matematiikan aineiden opettajilta, että mitkä voisivat olla ne keinot, joilla me saataisiin sitä asiaa kuntoon. Ja siellä oli muun muassa se, että täydennyskoulutusta opettajille, takaisin se, että luokanopettajilla jokaisella on matemaattisten aineiden pätevyys. Se on minusta järkyttävää, että sä voit toimia luokanopettajana nykyaikana ja sulla ei ole matemaattisten aineiden pätevyyttä, kun mä ajattelen sillä tavalla, että lapsen ei pitäisi siirtyä 3. luokalle ennen kuin hän osaa lukea, kirjoittaa ja laskea. Perustaidot pitäisi olla nämä 3 asiaa ja on vienyt meidän puolueohjelmiinkin, kun aikanaan toimin varapuheenjohtajana, että tavoitteet pitää olla näin, että vasta sen jälkeen siirrytään 3. luokalle. Ja sitten tärkeää on tämä, että tytöt kiinnostuisivat tekniikasta. Meillä on OECD:n top 3 koko ajan suomalaiset peruskoulun päättäneet tytöt ja lukion päättäneet tytöt. Mutta koska meidän työelämä on sellaista, että 80% tekniikan alalla on edelleen miehiä ja hoitoalalla 80% on naisia, niin liian moni tyttö, jolla on edellytykset ja mahdollisuudet pärjätä matikassa ja fysiikassa ja kemiassa, niin valitsee sitten jonkun muun alan kuin esimerkiksi tekniikan alan. Ja tähän ihan loppuun, niin mä viime viikolla menin lähijunassa eduskuntaan, kuuntelin 3 nuoren tytön keskustelua sivukorvalla ja sitten yhtäkkiä ne siinä jotain, että sinä kosit jotain ja sitten mä ajattelin, mitä ne niinku opettelee? Ne opetteli sini, kosini näitä. Ja ne oli ihan oudot saadit, että yksi oli ihan muissa maailmassa ja 2 siinä jotain sanoi, että he ei ymmärrä. Ja että ootte sitten kiinnostuneita matikasta. Ja 1 oli kiinnostunut, 2 mielestä se oli ihan tylsää. Sitten mä sanoin, että tehkää sitä yhdessä. Että matikassa ei koskaan pidä lyödä päätä seinään yksin, vaan se ongelmanratkaisu ja se oivaltaminen tulee siitä, että tekee yhdessä. Ja nämä nuoret naiset, ne oli 9-luokkalaisia, niin ne sen junakeskustelun jälkeen ne ne kiitti ihan, että tosi kiva keskustelu ja vau, että kansanedustaja voi olla sellainen, joka on opiskellut matikkaa ja fysiikkaa. Erittäin hyvä tekniikka. Mulla oli todella hyvä matematiikan opettaja lukiossa, laaja matikka ja joskus kun sitten vähän taitoja kyseenalaistin, niin hän sitten kysyi, joka on jäänyt mun mieleen, että tytti, että oletko sä hyvä mäkihyppääjä? Sitten mä niin vähän hölmistyin, että en ole. Sanoin, kuinka niin, oletko kokeillut? Eli matikkakin sen tietää vasta kun on kokeilu, että osaako vaikka ei, että monesti ne matematiikkaan liittyvät ennakkoluulot on niin suuria, että se estää varsinkin siellä lukiossa sitten valitsemasta sitä laajaa matikkaa tai niin kuin jatkamasta laajalla matikalla kirjoituksiin saakka ja niin edespäin. Moni sitten vaihtaa siihen lyhyeen ihan sen takia, kun tuntuu, että vähän pelottaa. Ja
jaan kaiken sen, mitä kollega tuossa edellä sanoi. Matikan pitää olla kivaa. Siitä Alli Huovinen, meidän matematiikkaa Grand Old Lady Oulussa on tehnyt aivan uraurtavaa työtä. Mutta kyllä se pitää olla myös motivoivaa. Et joskus pitää sitten mennä niin sanotusti epämukavuusalueelle ja vähän pää hiessä sitten laskee ja näin. Ja se pitää palkita. Ja mä luulen, että nyt kun ollaan yliopistojen ja korkeakoulujen tässä valintajärjestelmässä menty enemmän siihen todistusvalintaan ja siellä siitä laajasta matikasta saa tosi paljon pisteitä, niin se motivoi. Mä huomaan, kyllä nuoret kiinnittää ihan eri tavalla huomiota siihen matikkaan, kun ne tietää, ne jotka tietää, mihin ne pyrkii, että matikasta saa niin hyvät pisteet, että kannattaa panostaa siihen välillä vaikka otsahiessä. Hyvä, kiitos oikein paljon. Mennään seuraavaan teemaan, kestävään kasvuun. Ja mä oon jo vähän, kun tässä on tullut monia asioita esiin jo aikaisemmin, selvästikin näyttää siltä, että teidän TKI-investointihalukkuus suhteessa BKT on aika vahvaa ja väkevää. Ja tämä tarkoittaa sitä, että vuosittain pitäisi 260 miljoonaa lisätä näitä investointeja. Niin pyytäisin teidän pohteita liittyen siihen, että miten noita investointeja pitäisi lisätä, mitä ajatuksia siinä pitäisi olla ja minkälaista teollisuuspolitiikkaa Suomessa pitäisi harjoittaa. Tämä ei ole mikään yksinkertainen kysymys, mutta varmaan toivottavasti painotuksia syntyy erilaisia. Tytti, ole hyvä. No, ensinnäkin pitää tekkiä kiittää siitä, että on jo tosi pitkään ja määrätietoisesti esillä tätä 4% TKI-tavoitetta. Se on ollut hyvä, koska nyt se on aika laajasti asetettu tavoitteeksi ja se on siinä mielessä hyvä, kun se on niin älyttömän kunnianhimoinen tavoite. Me oltiin viime vuoden lopulla, nämä lukemat oli muistaakseni vähän noin 3% PKT:sta, sitten tuli pikkasen alas sen takia, kun PKT luonnollisesti inflaatioseurauksena oli sen verran kasvanut, että panostukset oli vähän vajaa 8 miljardia euroa. Meillä on paljon kirittävää. Akavakin on tehnyt sitten laskelmia, että me jouduttaisiin pelkästään yrityssektorilla vuosittain lisäämään lähes 0,5 miljardia näitä TK-panostuksia. Se on tosi iso summa, että me päästään tähän 4% tavoitteeseen. Se vaatii korkeakoulusektorille investointeja, se vaatii yrityksissä investointeja ja tosiaankin se vaatii yhteistä tahtotilaa. Risto Murto on laskenut, että ne lukemat, joilla päästään sitten näihin yritysten vaadittaviin investointeihin, tarkoittaa sitä, että Suomessa tulisi 30-40 Orionin ja Wärtsilän kaltaista yritystä samalla TKI-intensiteetillä kuin nämä yritykset. Eli mittava haaste, mutta sitä kohti täytyy mennä, koska me tarvitaan väistämättä lisää TKI-osaamista ja panostamista, mikä me halutaan panna tuottavuutta kasvuun. Ja me tarvitaan tuottavuuskasvua, että me saadaan taloutta kasvamaan. Ja kun kysyt, että minkälaista teollista kasvua, niin oikeastaan Antti tuolta yhdessä vaiheessa jo sanoi, että kyllä ne megastrategiat, joita meillä esimerkiksi Euroopan unionin toimillakin edistetään, ne liittyy tähän vihreäseen siirtymään ja digitalisaatioon. Ja molemmissa Suomella on paljon annettavaa, mutta tulee vaatii meiltä niin kuin juuri tätä määrätietoista työtä, mitä tekin on edustanut, että me säilytetään siinä jonkinlainen tällainen edelläkävijän rooli. Tämä vihreä siirtymä on meille valtava mahdollisuus. Me ollaan näytetty nyt yhtenä ensimmäisestä EU-maista, että me päästään eroon Venäjän fossiilituonnista. Suomi on käytännössä erossa Venäjän fossiilituonnista. Se antaa meille sellaista tietynlaista etumatkaa nyt suhteessa muihin, että vihreä siirtymä todella kannattaa. Kiitos. Se täytyy sanoa kommenttina kyllä tähän näin, että meitä ei harmita se, jos TKI-investointien osuus BKT:stä pienenee sen takia, että BKT kasvaa. Että se voisi, jos se käy toisinpäin, niin se on paha, mutta Mari-Leena, ole hyvä. Näin mä ymmärsin myös. Joo, minkälaista teollisuuspolitiikkaa, niin tietenkin kun me ollaan pohjoisesta, niin on tärkeää, että meillä on tällainen perusasiat kunnossa ja me halutaan, että Suomesta tulee puhtaan energian suurvalta ja se meidän maakunnassa näkyy esimerkiksi nyt jo melkein puolet Suomen tuulivoimatuotannosta tulee Pohjois-Pohjanmaalta. Sitten me halutaan hiilivapaata terästä. Me tietenkin halutaan, että se Ruotsin sijaan valitaan Suomi ja Raahe. Ja sitä kautta myöskin tehdään sitä vihreää siirtymää. Vihreän siirtymän digitalisaation osaamisen lisäksi on tärkeää myöskin sitten hyvinvointi ja siihen liittyvät erilaiset innovaatiot. Me siinä parlamentaarisessa työryhmässä monta kertaa toinen toisiamme todettiin, että pitää kuitenkin tehdä se polku sillä tavalla, että poliitikot ei valitse voittajia tai tekniikoita tai vastaavia, että se pitää jättää oikeasti Suomen Akatemialle ja Business Finlandialle ja yliopistolle ja niille toimijoille. Mutta tämä 4%
4% PKT:stä, niin se siis käytännössä tarkoittaa sitä, että valtio sitoutuu laittamaan 260 miljoonaa euroa joka vuosi tästä sinne 30 vuoteen, ja siihen tulee yritykset 2 kertaa päälle, eli teknologiateollisuus ja monet isot yritykset ja sitten PK-yritykset. Ja sieltä on myöskin niitä sitoumuksia tullut, ja se tarkoittaa melkein 0,5 miljardia vuosittain, ja sillä me päästään sitten siihen 4% PKT:stä tämän vuosikymmenen loppuun mennessä. Ja kyllä mä näen, että tähän kuuluu myöskin se, että meidän perusrahoitus korkeakouluilla pitää olla kunnossa. Ja sitten meidän keskeiset Suomen Akatemia, Business Finland ja tämmöiset, jotka on niinku normaalistikin ja tällä hetkellä jakaa meidän rahaa, niin niiden lisärahoittaminen, mutta myöskin sitten se, että on mekanismit suoraan yrityksien tukemiseen. Eli karkeasti varmaan niin kuin puolet siitä lisäyksestä niin täytyy olla yritysvetosia. Ja Ouluhan on ainut alue, jossa tämä 4% täyttyy. Meillä on 2021 5,3% PKT:stä ja yli 70% on yritysvetosta. Aikanaan on ollut muuten 11% Oulun seudulla. Kiitos. Mikko. Joo, kiitos. Valtion on tuettava teollisuuden reilua siirtymää ja uusiutuva energia perustuva järjestelmä työllistääkin enemmän kuin nykyinen fossiilitalous. Ja tämä investointi uusiutuvaan energiaan tarjoaa mahdollisuuden uuteen kestävään liiketoimintaan, koska kysyntää on globaalisti. Eli tämä varmaan on nyt jo yhteisesti jaettu näkemys, että se kannattaa siihen satsata. Mutta sitten, jos mietitään energiaomavaraisuutta, niin sekin on tosi tärkeä asia. Itsekin olen joutunut kääntämään takkia, mä myönnän sen ydinvoiman suhteen, olen sitä aikaisemmin vastustanut liittyen siihen ydinjäteongelmaan, mutta nyt ilmastonmuutoksen vuoksi olen kääntänyt toisinpäin. Eli ydinvoimalla täytyy käyttää loppuun nykyistä toimijoita. Pienydinvoimalle käyttöä, niin käyttöön on myös selvitetty tätä vetyhän sitten on tärkeää, kun oli eilisessä uutisessa, että lentokone kohta lentää vedyllä ihan kohta, että sen tuotanto on tosi tärkeää, että sitä voidaan Suomessa tuottaa. Ja siihen liittyy sitten myös tämä, että saadaan teollisuutta, mikä hyödyntää vetyä tänne Suomeen. Siitäkin on jonkinlaisia näkemyksiä ja aikomuksia olemassa. Kiitos. Kiitos. No, meille Pohjois-Pohjanmaalle tämä vihreä siirtymä on tosiaan ihan valtava mahdollisuus, jopa niin käsittämättömän iso mahdollisuus, että minusta tuntuu, että me ei ehkä vielä edes ymmärretä, kuinka paljon se voi tuoda tänne uutta teollista toimintaa ja osaamiseen perustuvia työpaikkoja, mutta se ei ole automaatioiden niin tapahtuu, vaan meidän täytyy itse se tehdä. Ja tietenkin tärkeintä on siinä se, että me lisätään puhtaan energian tuotantoa. Meillä vihreillä on tavoite 10-kertaistaa nykyinen tuulivoimatuotanto. Tänne Pohjois-Pohjanmaalle varmasti mahtuu tosi paljon lisää myös merituulivoimaa, toki myös lähtökohtaisesti niin, että sitä olisi hyvä saada tuonne Itä-Suomeenkin. Siellä tuulivoima esteenä on nämä puolustusvoimien tutkat, mutta on varma, että siihen keksitään kyllä teknologian perustuva ratkaisu, jolla sitä saadaan, mutta kyllä se tuulivoima tulee olemaan se millä tämä asia tehdään. Toki aurinkovoimalla on myös potentiaalia. Itse en ole kääntänyt kelkkaa, niin ydinvoiman suhteen olen kannattanut sitä, tai ainakin neutraalisti siihen suhtautunut alusta asti, mutta tällä hetkellä tietenkään se ei vastaa siihen aikatauluun, mikä meillä on, kun meidän täytyy seuraavien 10-20 vuoden päästä toteuttaa se siirtymä, kun ydinvoimalan rakentuminen kestää näemmä vähintään sen 20 vuotta. Mutta jos ajattelee tätä TKI-puolta, niin tässä tietenkin meidän maakunnassa myös maa- ja metsätalous on merkittävä työllistäjä tällä hetkellä ja myös teollisuuden ala. Mä olen itse vähän huolissaan, että miten
se puoli kehittyy tämän niin kuin innovaatioiden näkökulmasta sillä puolella. TKI-panostukset on alhaisempia esimerkiksi metsäpuolella ja myös tiedetään, että tämä jalostusarvo on niin kuin lähtenyt metsäteollisuudessa laskuun. Ei ehkä samalla tavalla koske maataloutta, mutta yhtä lailla siellä tulee olemaan niin kuin tarvetta uudistua ja muuttua ja on hieman huolissani siitä, että onko meidän tavallaan ehkä eniten niin kuin poliitikoilla uskallusta myös uudistaa maa- ja metsätaloutta niin, että siellä tulisi korkeampaa jalostusastetta ja sitä kautta myös omavaraisuutta. Ja toki ajattelen myös niin, että vähän vähemmän hakkuita mielellään, jotta me voidaan meidän hiilinielut ja luonnon monimuotoisuuskin tässä samalla suojata. Mutta ylipäänsä me tarvitaan, että muun muassa tässä on hyvin tuotu tämä TKI-panostusten tarve ja miten niitä tarvitaan sekä julkiselta että yksityiseltä puolelta. Ja lisäisin siihen vielä, että näiden teollisten investointien kannalta on tärkeää, että meillä on sujuvat lupaprosessit ja myös nopeutettuja lupakastia, niin kuin tällä hetkellä ollaan tehty jo näille vihreän siirtymän hankkeille, mutta niin, että ei anneta piruakaan myöten ympäristötavoitteista, koska ei me haluta sellaista vihreää siirtymää, joka samalla vie sen meidän kaikista tärkeimmän pääoman ja meidän elämän edellytyksen, eli luonnon kantokyvyn. Kiitos, Antti. Kiitos. Keskusta on myös sitoutunut siihen, että TKI-panostukset vuoteen 2030 saadaan 4% PKT:sta. Jari kysyit sitä, että minkälaista teollisuutta, niin kaikki teollisuus on tietenkin ja työpaikat Suomeen tervetulleita, mutta kyllä vahva usko ja näkemys siihen on, että nimenomaan ne teollisuuden hankkeet, jotka näihin maailman megatrendeihin vastaa, mistä me saadaan niitä vientieuroja lisää, eli tähän puhtaaseen ilmaan, energiaan liittyvät teollisuus ja uudistaminen. Ja täällä Oulun seudulla meillä on muuten monia yrityksiä, jotka nyt on jo vahvoja maailman huippuosaajia tämän suhteen ja tuovat meille sitä kautta tänne hyvinvointia. Kiertotalous on yksi keskeinen kestävän kasvun osalta, mikä on, ja se digitaalisuus. Ja hyvä, että tuo Mikko sen vedy jo mainitsi. Siinä on varmasti myös, meillä Pohjois-Pohjanmaalla tietenkin se tuulivoima on keskeinen, että miten me saataisiin se vielä hyödynnettyä sen vedyn muodossa eteenpäin. Että kyllä meillä on valtavat mahdollisuudet tässä, ja mä uskon vahvasti tähän, että osaamisella niin tästä kehittyy kyllä se meidän uusi Nokia. Hyvä, kiitos paljon. Toi täytyy kyllä sanoa, että kun Pasilasta katsoo pohjoiseen, niin ihaille katsoo, että tämä Oulun niin kuin yhteisön työ innovaation teknologian hyödyntämisen osalta on ollut aivan todella vaikuttavaa, että se kyllä näkyy ja loistaa kauemmaksikin. Että sitä toivoisi niin kuin laajemminkin näkevän. Nyt oikein lyhyet vastaukset, kiitos. Liittyen siihen, että meidän täytyy maksaa nämä touhut jollain. Alvar Aallosta kerrotaan sellaista tarinaa, että kun hän oli Jenkeissä tekemässä bisnestä, niin hän lähetti kotiin sähkeen, että lähettäkää lisää rahaa, bisnes toimii hyvin. Ja jollain me todellakin täytyy maksaa, niin me keskitytään työverotukseen. Minkälaisia näkemyksiä teillä niihin on? Napakasti kiitos ja Antti aloittaa. No, olen siis sitä mieltä, että sitä pitkällä aikatähtäimellä sitä työverotusta täytyy pystyä keventämään. Me tiedetään, että kuinka korkea veroaste täällä Suomessa on, mutta mun täytyy kyllä tähän sanoa niin kuin nyt tällä hetkellä rehellisesti, että meillä on se tilanne, että Suomen valtio velkaantuu lähes 1 miljoona joka tunti, niin ajattelisin niin, että kyllä se työn verotuksen alentaminen tässä taloudellisessa tilanteessa lyhyellä aikajänteellä, niin mun mielestä se ei ole realistinen vaihtoehto. Vaan pikemminkin niin, että sovitaan porukalla, että sitä ei kiristetä ja että yrittäjien verotusta ei kiristetä. Että se on se ensimmäinen niin sijaan, että työverotuksen alentaminen lyhyellä aikajänteellä niin tässä taloudellisessa tilanteessa niin pian se ei ole niin realistinen. Kiitos Jenni. Joskus sanotaan, että keskusta ja vihreät on jotenkin vastakkaisilla ajatuksilla, mutta kyllä tässä verotuksessa meillä on itse asiassa tosi paljon samanlaisia ajatuksia. Mä ajattelen, että
on juurikin itse samalla tavalla ajattelin, että pitkällä tähtäimellä meidän tulisi pystyä siirtämään verotuksen painopistettä pois työn verottamisesta ja verottaa sitten, me vihreät ajatellaan, että esimerkiksi ympäristöhaittoja kovemmin, joka samalla sitten generoisi sitä ympäristömyönteistä toimintaa jossain muualla. Toki niiden ongelma on se, että jos siinä alkaa tapahtumaan, niin ympäristöverotuksen tulot sitten vähenee. Voitaisiin myös kiristää omaisuuteen liittyvää verotusta, jos pystyttäisiin sitten sitä kautta tätä työn verotusta vähentämään, mutta ajatus siitä, että me otettaisiin velkaa ja kevennettäisiin työn verotusta, niin ei minun mielestä ole vastuullista tulevien sukupolvien näkökulmasta, vaan se täytyy tehdä kestävästi osana niin kuin kokonaisuutta, mutta nimenomaan yhdessä sopien niin, että meillä olisi, että niin kuin kuluttajien ostovoimaa ei heikennettäisi. Kiitos. Kiitos. Kyllä tämä, mistä Antti lähti liikkeelle, että tämä valtion taloustilanne on sellainen, että meillä ei ole varaa henkilöverotuksessa, niin hyvätuloisten verotusta helpottaa. Mikä puolue sitten on puhunut jotakin, että voitaisiin kaikille antaa veroale, ja se sama puolue on sitten puhunut, että sitten tässä tehdään leikkauksia menoeriin, mikä tarkoittaa sitä, että kohdistuu ne leikkaukset pienituloisiin kansalaisiin, asumistukea leikataan ja sosiaaliturvaa ja laajemminkin ja työttömyysturvaa, se, että sitä heikennetään. Tämä yhtälö ei toimi sillä tavalla, että me voisimme antaa hyvätuloisille veroja. Jos sitä annetaan, niin mieluummin pienituloisille, koska se menee menee välittömästi kulutukseen ja antaa sillä tavalla niin vauhtia myös tähän talouteen. Kiitos. Maria. Kiitos. Saadaanhan me jotain erojakin tähän paneeliin. Jos me ajatellaan nyt ahkeraa palkansaajaa, jota täällä tekkiläisistäkin jäsenistä suurin osa tekkiläisiä osaajia, niin viime vuonna inflaatio laukkasi 9% ja suurin osa tuista meni sen inflaation mukana ylöspäin. Me ei voida lähteä tähän, eikä voitu lähteä tähän alkuvuoteen sillä tavalla, että diplomi-insinöörit vaatisivat 9% palkankorotuksia, koska se olisi edelleen nostanut sitä inflaatiota. Vaan mä ainakin ja kokoomus ajattelee sillä tavalla, että kyllä sillä insinöörilläkin on ne palkkakulut tai niin kuin muut kulut kasvanut. Eli on kasvanut sähkökulut ja liikenteen kulut ja monet muut kulut. Eli tällä hetkellä sen opettajan, sairaanhoitajan, palomiehen, insinöörin, niin sen ostovoimahan on laskenut suhteessa kaikkiin heihin, jotka on saanut tukia, koska inflaation myötä tavallaan ne on niin kuin tuet on noussut. Ja on kaksi keinoa, on nostaa palkkaa tai laskea sitä verotusta, ja kokoomus lähtee siitä, että tämä työmiljardi, mistä me puhutaan, niin sitä, että ansiotuloja lasketaan kaikissa tuloluokissa, niin suurimmalla osalla se menee se noin 300 € vuodessa, jonka keskiverto palkansaaja saisi siis reilun 3 000 reilun 3 000 € kuukausituloilla, niin se menee kustannuksen maksamiseen. Eli sitä kautta valtion verotulot myöskin osaltaan palautuu siitä työmiljardista. Sitten siellä on vain pieni osa heitä, jotka saavat niin kuin huomattavasti enemmän, mutta kokoomuksen työmiljardissa se verovähennys ansiotulo on niille ahkerille suomalaisille, eli se on pienille ja keskisuurille painotettuna. Se on siinä meidän vaihtoehtobudjetissakin laskettuna tällä tavalla. Kiitos. Nyt. Tässä huomatko näitä lyhyitä vastauksia? Joo, niin huomaan. Joo. Mä olen menettänyt toivon. Kyllä, ja menetät edelleen. Kyllä tämä kokoomuksen malli olisi ihan valtava tulonsiirto hyväosaisille ja se lisäisi eriarvoisuutta. Sosiaalidemokraatit torjuu sen ja me katsomme, että verotuksen pitää olla oikeudenmukaista. Sen pitää olla sellaista, joka säilyttää kansalaisten kesken myös niin kuin sellaisen tunteen siitä, että jokainen saa jotain ja jokainen niin kuin maksaa jotain. Sillä tavalla tämä universaali hyvinvointivaltio säilyttää ikään kuin legitimiteettinsä. Me katsotaan myös, että palkalla pitää tulla toimeen. Minusta niin kuin näissä kierroksissa, mitkä nyt on käyty, niin on lopultakin suomalainen sopimusyhteiskunta osoittanut toimivuutensa tiukassa paikassa. Kuitenkin palkansaaja on onnistunut saamaan lisää liksaa tavalla, joka on ollut myös vastuullista näissä inflaatio-oloissa.
Mutta meidän linja sosiaalidemokraateilla on tähän verotukseen se, että työn verotusta ei pidä kiristää, sitä pitää alentaa. Ja kyllä päättäjällä pitää olla se verotustyökalu aina myös tarvittaessa käytettävissä. Jos sitä veronkevennysvaraa on, niin se pitää kohdistaa sitten sinne pieni- ja keskituloisiin, jotta ostovoima voidaan nyt varsinkin näiden nousevien elinkustannusten oloissa turvata. Se, että rahaa annettaisiin sitten kaikissa veroluokissa, niin se lisäisi tosiaan eriarvoisuutta. Tätä veropohjaa pitää myös entisestään tiivistää. Meillä on myös valmius tehdä nimenomaan omaisuuteen kohdistuviin veroihin tarkistuksia, lähinnä siltä pohjalta, mitä valtiovarainministeriön lahjomattomat virkamiehetkin ovat esittäneet esimerkiksi osinkoverotuksen uudistamisessa. Tämä tulopuoli on ihan välttämätön osa nyt tätä tulevaa julkisen talouden tasapainottamista. Sen kokoomus on jättänyt ottamatta huomioon, ja se on se heikkous nyt tässä kokoomuksen julkisen talouden tasapainottamismallissa. Se on yksinomaan leikkauksiin perustuvaa ja sillä ei ole sellaista oikeudenmukaisuuteen perustuvaa legitimiteettiä. Ja ihan lopuksi, kokonaisveroaste Suomessa ei ole mitenkään radikaali korkea, pikemminkin se on viime vuosina laskenut, kuten esimerkiksi Kian-vero on osoittanut, ja se lasku on jopa 5 miljardia euroa, jos se suhteutetaan euroiksi. Eli kyllä meillä on tavoite ei ole nostaa kokonaisveroastetta, mutta on rehellistä myös sanoa, että se ei ole viime vuosina kiristynyt, vaan se on laskenut. Kiitos paljon. Tässä alkoi löytyä ihan kivasti tällaista kipakkaa. Ja lyhyitä puheenvuoroja. Lyhyitä puheenvuoroja ei ole kyllä näkynyt. Mutta kiitos hyvästä avauksesta. Jos olisin Sakari Sirkkainen A-studiosta, niin haastaisin vielä vähän enemmän, mutta meillä on aika rajoitteita. Mennään eteenpäin työelämän kehittämisen teemoja. Otetaan niitä sillä tavoin, että me ehditään vielä yleisökin keskustelua käydä. Vielä muutama vuosi sitten suurin työkyvyttömyyseläkkeiden syy oli tuki- ja liikuntaelinsairaudet, ja nyt ne on mielenterveysongelmat. Ja tämä tietysti nuorilla näkyy erittäin huolestuttavalla tavalla. Me seurataan vuosittain tekniikan opiskelijoita muun muassa, että miten siellä hyvinvointi- ja jaksamisasiat kehittyvät. Nyt tulee 2 kyllä-ei-kysymystä, joista ensimmäinen liittyy nuorten mielenterveyskriisiin. Kysymys on, että onko se tämän hetken merkittävin työterveyskriisi, kyllä vai ei? Seuraava kysymys, joka taas liittyy sitten tasa-arvonäkökulmiin. Työelämän palkka-avoimuutta on lisättävä lainsäädännön keinoin, kyllä vai ei? Palkka-avoimuutta on lisättävä lainsäädännön keinoin. Siis palkka-avoimuutta? Avoimuutta, kyllä, joo. Hyvä, kiitos. Mä nappaan täältä yhden sitten lyhyisiin vastauksiin tarkoitetun kysymyksen. Tässä on vuosikymmenet tehty töitä siinä asian tiimoilta, jonka tekin jo mainitsitte, mikä on miesten ja naisten tasa-arvo työelämässä. Meillä on tekniikan alalla sikäli ja yliopistokoulutettujen osalta sikäli miellyttävä tilanne, että naisen euro on enemmän kuin keskimääräisen suomalaisen naisen, mutta siihenkään ei voi olla tyytyväinen. Niin miten edistäisit tasa-arvoa työelämässä? Millä keinoin? Tytti saa aloittaa. No, tällä vaalikaudella on tehty todella paljon, ja muuten se palkka-avoimuuslaki oli yksi niistä, jotka nyt siirtyy sitten tuleville vuosille. Ja harmi, se ei ollut demareista kiinni, me ajettiin sitä ihan loppuun saakka. Tämä perhevapaa-uudistus on kyllä sellainen, jonka toimeenpano on vasta ikään kuin alkanut, kun sitä sovelletaan. Et mä uskon, että kun nyt työnantajat eivät aina ja iankaikkisesti laske sille lapsen äidille sitä hoitovapaa-kustannusta, niin se tulee parantamaan samapalkkaisuutta ja sitä kautta poistamaan näitä sukupuoleen perustuvia palkkaeroja ja sitä kautta poistamaan myöskin naisten eläkeläisköyhyyttä, koska työstä kertyy eläke ja eläkekin on naisilla miesten keskiverto alapuolella. Paljon tarvitaan työelämässä muutoksia ja niitä pitää määrätietoisesti ajaa ennen kaikkea niin, että partit neuvottelevat. Mä uskon tässä sopimusosapuolten neuvottelukykyyn ja löytämään niitä ratkaisuja, millä niitä perheitä ja tasa-arvoa tukevia ratkaisuja voidaan löytää. Ehkä tämä nyt ihan lyhyesti näin. Kiitos. Pari-Leena. Joo, tärkeä aihe ja varsinkin siitä näkökulmasta, että tulevaisuudessa sekä naisten ja miesten työnantajilla olisi oikeasti tasa-arvoa siellä perhevapaiden ja niiden kustannuksen maksamisessa. Perhevapaa-uudistus oli siinä mielessä askel oikeaan suuntaan, mutta meillä on edelleen kuitenkin niin, että
naisten työnantajat maksavat huomattavasti suuremman osan perhevapaiden kustannuksista. Ja se riski tulee erityisesti yrittäjille. Ja siinä mielessä mä näen, että niin kuin tasa-arvon nimissä olisi pystyttävä tällä vuosikymmenellä pitkällä siirtymällä menemään siihen, että valtio ja yhteiskunta maksaa takaisin enemmän perhevapaiden kustannuksia, että pois sieltä työnantajilta ja niin kuin työntekijöiltä. No sitten se sukupuolijakauman korjaaminen muutenkin. Ja sitten tietenkin se, että sovitaan luottamusyhteiskunnasta, pidetään kiinni. Teknon puoli muuten meillä oli ainoita, jotka vei siis, tai tällä hetkellä ainoat, jotka vei alkuvuodesta niin perhevapaat molemmat täysmääräisesti sinne työehtosopimuksiin, eli tosi monella muulla alalla, niin ne eivät mene työehtosopimuksiin ja eikä niitä makseta, vaikka tavallaan lainsäädäntö on luotu, että niitä toteutettaisiin. Tuossa nyt niin kuin muutamat. Kiitos Mikko. Kiitos. Mä jatkan näitä lyhyitä puheenvuoroja. Perhevapaa-uudistus on tosi tärkeä. Se mahdollistaa tasa-arvoisemman toiminnan. Tuossa mietin sitä, että kun julkisella puolella nämä palkat, jos on opetuspuolta, minkä tunnen hyvin, niin ne on ihan samat naisille ja miehille. Että onko tämä enemmän kuin yksityisen puolen ja yksityisen työnantajankin ongelmaa, jos niin voi sanoa, että ehkä silläkin puolella työnantajapuolellakin tätä täytyisi miettiä ihan niin vapaaehtoisesti niitä keinoja, millä tavalla voitaisiin vaikuttaa siihen, että miehetkin osallistuvat perheen arkeen enemmän kuin nykyisellä. Kiitos. Kiitos. Ja muistan, kun olin siirtymässä työelämään arkkitehdin töihin ja jossain vaiheessa ymmärsin sen, että edelleenkin arkkitehtinaisilla on pienempi palkka kuin arkkitehtimiehillä, niin kyllä se oli järkyttävä ajatus, että luulisi, että se olisi niin kuin tähän mennessä jo pystytty korjaamaan, että on niin keskeinen niin kuin epätasa-arvoinen kysymys, epätasa-arvokysymys, mutta ehkä vielä suurempana epätasa-arvokysymyksenä pidän sitä, että kuinka meillä on niin kuin osa ammattiryhmistä on jäänyt aidosti niin kuin palkkakuoppaan, varhaiskasvatuksen ammattilaiset, hoitajat ja niin edelleen. Sitä pidän niin kuin isompana kysymyksenä kuin arkkitehtien tai diplomi-insinöörien palkkatasa-arvoa, vaikka sekin on niin kuin asia, mikä pitää saada kuntoon, niin meidän pitäisi saada nämä matalapalkka-alalla työskentelevät, erityisesti naiset nostettua siellä, ja kannatan tätä palkkaohjelmaa, mitä on ehdotettu. Toki nyt nämä palkkaratkaisut on antanut siihen, niin kuin se on ollut tosi hyvä, niin kuin ollaan päässyt pikkusen eteenpäin siinä, ja siitä voi niin kuin olla tosi iloinen. No, tämä perhevapaa-uudistus on niin kuin iso asia, ja me todellakin, niin kuin Tytti sanoi, että me nähdään se vasta niin pitkällä tähtäimellä, mutta NN on itse 36-vuotias, että on aika ajankohtainen asia monessa mun lähipiirissä, ja se on muuttunut jo nyt. Miehet on alkanut pitämään niitä vapaita. Se niin kuin muuttuu tosi nopeasti, ja se on hyvä esimerkki siitä, että miten niin kuin lainsäädäntö itse asiassa ohjaa myös niin kuin käsitystä siitä niin kuin perhe-elämästä ja työelämästä, vaikka joku voisi sanoa niin, että ei lainsäädännöllä voi, että se on kyse niin kuin perheiden valinnasta, mutta se on muuttanut jo nyt, ja mä pidän sitä tosi niin kuin hienona asiana, ja myös kotihoidon tukeen jonkunlaista uudistumista. En sano, että se pitäisi leikata pois, vaikka tasa-arvon näkökulmastahan se olisi paras ratkaisu, mutta jonkunlaista uudistamista siihen, että sitä myös ehkä kiintiöitäisiin sitten isille. Kiitos Jenni. Antti. Kiitos. Täytyy sanoa tuohon Jennille heti, että kyllä se kotihoidon tuki niin voisi isäkin jäädä hoitaa niitä lapsia. Mutta tämä perhevapaa-uudistus, niin tämä on niin kuin keskiössä, ja tämä oli hyvä, että tämä saatiin tällä hallituskaudella tehtyä, ja nimenomaan niin, että se tehtiin myös niin kuin perheiden ehdolla, että se huomioitiin siinä vahvasti. Tässä on tullut hyviä vastauksia siihen, että avoimeen palkkapolitiikkaan tavallaan, että ne olisi julkisia myös ehkä yksityisellä sektorilla. Mutta kyllä mä jotenkin ajattelen niin ehkä, että tässä tasa-arvosta niin kuin puhuminen, niin tämä voi olla, että tämä muuttuu tulevina vuosikymmeninä, ja siis sillä lailla, että se täytyy edistää koko ajan, mutta jos me katsotaan sitä, että miten nykyisin pojat esimerkiksi pärjää koulutuksessa, opiskelussa, niin kyllä se nyt näyttää olevan siltä, että no, tytöt ja naiset niin ajamista miehistä ohi. Se voi olla kohta toisinpäin tästä tasa-arvosta tämä puhuminen, että joudutaan niin muuttamaan. Tämä on niin kuin kaiken kaikkiaan tärkeä asia, ja hyvä, että me kuitenkin suomalaisessa yhteiskunnassa ollaan tässäkin niin kuin maailman kärkipäätä. Joo, kiitos Antti.
sen verran täytyy kommentoida tähän näin, että tasa-arvohan ei ole kenenkään omistama asia, vaan se on yhteinen asia. Ja kyllä tänä päivänä täytyy olla huolissaan noista toisen asteen koulutuksesta tulevista nuorista, erityisesti miehistä. Ja se on meille suuri haaste. Me jätämme yleisökeskustelun, koska olen luvannut kello 19 lopettaa tämän podcastin ja pidän sitä kiinni, jotta nykyinen hallitus ei laita tekille mitään sanktioita, ja puheenjohtaja, haluan lämpimästi kiittää kaikkia teitä ja todella toivon, että mahdollisimman moni voi jäädä keskustelemaan tässä vielä tämän osuuden verkkolähetyksen päätyttyä. Meillä on noin tunti aikaa ja muistutan kaikkia siitä myös verkon takana, että käyttäkää ääntänne ja äänestäkää tekniikan osaajia ja tekniikasta kiinnostuneita ja tekniikan puolustajia eduskuntaan. Lämmin kiitos, verkkolähetys katkaistaan ja lämmin kiitos, ehkä aploditkin meidän panelisteille. Hyvä, kiitos. Vielä sellainen